Mesta. Meikö se niinku... No siinä kun me tultiin sitä pitkää käytävää, oli ne 2 kalteriovea. Meitä se niinku siitä vasemmalle. Joo, mut siis sä et pääse siitä kalteriovesta jotenkin, et sun täytyy mennä sit sitä reunaa sieltä. Joo, mäkin löysin nyt se ove. Ei oo varmaan toi chamber key tähän. Oh. Menit sä tänne huoneeseen? Joo, mene. This gas, it makes my head hurt. Sanity poissa, et nyt niitä sit saa vai? Ei vittu, mä unohdin mun lampun päälle. Ja mut läppy öljy. Heh. Ui saatana. Tää nyt tulee morso. Toivottavasti se homo ei näe mua. I'm kinda scared now. Yes, I am too. Mulle se tuli jo tänne huoneeseen. Niin mullakin. Mitä tekis? Se on tossa. Se on ihan mun ees. Se on ihan mun ees. Nyt se näki mut. Se löi ohi. Se löi ohi. Vitu paska. Juokse. Vittu se pyörii tos oviaukolla, niin mä en pääse liikkumaan. Mä harhautin sen. Mä juoksen. Mitä mä niinku sain tuolta? No nyt mä voisin lähteä täältä varmaan poiskin. Ei vittu, mä kuolin. Mä selvisin. En kuollutkaan vielä, mutta mä kuolen varmaan. Eikö se lähtenyt seuraamaan? Löysin jonkun lapu. Gordon, I hope Mistä? I've been all wrong. Sen toisen kalterioven vieressä on joku huone. Ai tossa joo. Mäkin. Sitten siellä on loud sanity potion. No. Mene nyt tuolle helvettiin sit. Sit sä et saa Tinderkoksinkin. Joo. Eiköhän nyt ois se hetki, että täytyis lähteä täältä huoneesta menee. Me saatiin pullo verta ja... Sitten... Niin, ei me sitten mitään mut saatukaan. Olikohan se taas sellainen vitu... Bluffi. Mötö. Nyt mä vähän on eksiksis, mutta mä en ole ihan varma käviks mä kaikkialla. Nee, sama. Mä oon nyt täällä alkupaikassa, mutta mä menen nyt täällä. Mäkin tuun Mä menen sinne. pois. Niin mäkin. Taisin mä juoksen vielä tää. Ei, mä oon eksynyt. Mä oon nyt täällä laboratori. Tää on kiva mesta. Ei, tiedätkö missä mä nyt oli? No, Mä en päästä täältä pois. pitää löytää ne kalteriovet, niin sit sä pääset. No niin, nyt. Se pitää laittaa se bottle of blood on jutun alapuolella. Häh? Pöydän vieressä on tollanen... Mikä toi nyt on? Toi Joo. on jännä. Niin siis toi joo. Sitten mennäänkö me vasemmalle? Tähän tohon vielä. Mun veripurkki kyllähän... Eiku no niin. Joo, mennään sinne. No. Inner Residentals. Eli onks tää niinku... Tää vois olla nyt semmonen, että täällä ois niinku kaikkia huoneita ja tällaista. Eli kaappimorso. Joo, voi vittu. Täällä on sentään valo. Ei juma. Joku. Tää on niin vittu... Ui! Säikäikö sä tohon jo? Ei mulle oo tullut mitään säikytettävää. Vielä. Mutta tuli. Oho. Nyt tuli. Mä löysin ensimmäisestä oikean puolen ovesta, niin sieltä löytyy Kemikaali. aata ja sitten öljy vissiin.
Meppä sieltä yhteen huoneeseen, mikä tulee vasemmalta. Ja just katoika tän huoneen. Ei näyttävästi ole mitään. Toka vasemmalta vai? Niin. Hehe. Mä en taida sulkea tuota ovea. Perseestä voi olla. Okei, no toi on tommonen, näin mä tonne mä. Kun siitä huoneen päädyssä on toinenkin ovi. Ja sit mennään vielä pitkälle johonkin mestoille. Mä avaan täältä huoneesta eka kaapin, vaikka en oikein halua. Ei siellä ollut mitään. Nyt mä menen sinne huoneen päässä olevaan oveen tai sinne. Miitoo. Ei juma, täällä on paljon tuoleja. Oot sä tässä huoneessa? Joo, mä löysin jonkun avaimen nyt. Missä? Apua, nyt tapahtuu jotain. Meit sä oikein vai vasen? En mä tiedä. Menin niinku oikealle vai vasemmalle. Joo, Miksi? autto paljon. Mulla ei toimi öljy. Vaikka mulla on öljy. Ei juma, tähän tulee morso. Mitä tapahtuu? Joo, morso kohta tulee. Tai mötö. Nyt täältä ei pääse pois, tää kiertää vaan ympyrää. Tinderboxit toimii. Tai mikä vittu ne nyt on. Tinderbox. Tää helvettiä. Mä juoksen sitä tässä ympyrää sitten. Mitä helvettiä? Valoa. Mitä Okei, nyt mä pääsin Mitä? takaisin. Mä painoin sitä luurankoa. Mutta mäkin painoin sitä. No niin, nyt taas kulaa. Miten sä muka painoit sitä? Jotain luuta. Onks täällä enemmän kuin yksi? Eikö nyt pääse. Ihme sais se. Tuleeko mötö? Mötö! Missä? Tuleekohan mötö? Aa, Mä lähden pois täältä paskasta. niin mäkin. Mulla on vielä noin 3 huonetta käymässä. Niin mulki. Mä menen sitten oikealle nyt. Siellä on siellä on kiviä. You will need a key. No okei, no tohon mä sain sen avaimen jo. Nyt mä avasin sen viimeisen oven. Okei. Öljyä. Ei kun Chemical B. Nyt täytyy ihan selkeästi mennä takaisin, mutta mä väitän, että siitä ei selvi ilman morsoa. Onko sulla jo Chemical B? No lähden juokseen vaan. Ei kato. 1/3 on volatile mix. Häh? 1/3. Pitääks nyt olla muka 3 niitä purkkeja? Ehkä siellä on sit vielä siellä. Cannot use item this way. Häh? Noniin. Kyllä mä säilin ainakin. Joo, niin mäkin. Nyt mä sain sen litku. Volatile mixture. Sitten takaisinpäin eiks pitää mennä? Vittu mä säikähdin tota koiraa. Se on vaan Tiina. Ei kun pitää tohon kivikasaan. Ai kun niin, totta joo. Eihän mä muistanut, että tossa on tommonen. Mä menin, You should take some cover. otin damakea siitä sitten. Onneksi on... Ui, minäkin! Okei, no on mulla lukee per concussion. Mä oon ihan punainen. Mä otin laudanumia pari. Niin mäkin nyt 5 cuts and bruises. Ei mötö, kiitos. Oikee vaan, no. Vasen on ovi. Mä menin oikealle.
Mulla olisi jotain sulkia, mut niitä ei mitään niin. Okei, täällä huoneessa ei ole niinku yhtään mitään. Varmaan. Ei ollut näissä laatikoissakaan. Nyt mä menin sinne huoneeseen. Täällä ei oikeastaan itsestään mitään. Miksään tähän Täällä- menee askeleet tähän seinään? No kun mä en tiedä, mä just katoin kans. Eikä siellä. Kyllä vittu täällä on kylmä. Leipää. Vittu saatana. Mä en nyt oikein... Ei täälläkään oikein löydy nyt mitään. Ei niin. Toi pitää varmaan löytää joku homovipu. Joo, muuten Morson tohveleista noin. Mä vaan hinkkaan näitä vitun kiviä. Niin minäkin hinkkasin. Mä kokeilen tätä ihmeen vasaraa, hei. Ei toimi. Tossa oli avain, enkä mä löytänyt. Missä? Se on huoneen pöydällä. Kumman huone? No se isomma. Okei, mä heräsin nyt jostain. Tai mun jätkä tekee Aha. jotain. Rastiki. Miksi mä en saanut mun rastikiitä? Okei. Mä nyt täältä huoneet. Mitä? Varmaan tää nyt jotenkin jatkuu. Nyt tää on jotain ihan Tai ihan ihmeellistä. eri mesta. Mä Niin menin jo sinne. Voi vittu, tää on Niin mäkin perseestä. otan. Nyt mä tulin johonkin huoneeseen. Ihana huone. Kivan näkö. Tää on mun oma huone. I don't know if I should be glad or if I should be terrified. A discovery like this would have my name in college textbooks, but I doubt I'll live long enough to see first Aztec edition. God. This Älä. he is described as Tesäkö an on leipää? all-male deity with the power to cure all Nyt näissä on ihan varmasti forgive näissä all kaapeissa jotakin trespasses, muutakin kirjaa. free men of their mortal destiny. Instead of choosing to Who, bless you we who Ei. are his slaves. four priests would each Hehe, mä löysin Larke as I face my potionin. execution. Ui! Mörö. Oho, miten sä löysit ton? Joku, mä en edes huomannut sitä. Mihin nyt pitää mennä? Mitä? No memento ja available. Puu. Häh? Mä poltan tuon pupun tuolla uunissa. Koska olen ilkeä. Aha, nyt se on, missä oli se seinä, nyt siihen oli tullut ovi. Mä en edes huomannut sitäkään. Oi saatana! Säikähiks? Häh? Siis mihin? Mikä? Oota. Mä näytän, että Markus ja Kirsi tulee. Okei. Kirjataan pelahtaa hyvin läpi ja suskallata. Mason ry. Could those spores have affect my nervous system? Was I going mad? Ai vittu ihme, kun on tuollaisessa paikassa. There's no way I could lift the gates by hand. Maybe there's mechanism. Eikö sä oikein vai? Okei, Oikealle. no sä kyllä selviit kumpaan mä menen. Hello? Ai. Somebody there? Mitä? Joku puhuu. Please. Missä sä The door menet? is locked on the other side. Take this key. Mitä sä teet? Please Jotain open for me. ovea hinkkaa. If you're there, please answer. Joku jätkä puhuu. Aa, Mä en oikein halua avaa nyt tätä ovea. mitä se ei tapahtu? Täällä on vaan jotain ritareita. Holy fuck. Nyt mua jännittää. Varmaan toi homokin seisoo tossa. Älä. Meitä sitä kivellä. Nyt ei lähes päät irti. No täällä nyt se mekanismi kumminkin on. Häh? Tossahan toi vipu onkin. Ja se ei pyöriä. No kyllä!
Mihin suuntaan? No sä et uskaltais pelaa tätä. Hei! Noi vitu sotilaat Oho! käänsi muhun nää. Homot! Vittu. Pois siitä. Lähteekö ne seuraa? Aukesko se portti sieltä? Joo, nyt se aukes. Ui! Perkkeele! Niin. Jos nyt tulee joku ranni, mä saan sydänin. Oi Mä vittu pelastin. sotilaat! Mitä niistä No sotilaista? seisoo tos. Ai, pyöritikö sä nyt vasta sen viivan? Oi vittu, nyt ne löi mua. Ei, kun mä oon jo täällä ja nyt nuo sotilaat on tossa edessä. Aha. Okei, tää ei oo se normaali story. Ai tossa joo. Pitää vittu pujotella. Vittu jos ne hakkaa mua. Oi vittu, ota edes pää mua. Ai Perkele. saatana. No oo sä hiljaa siinä. Okei, tohon löysi joku pää. Ai perkele! Täällä on Ai joku ovi, saatana, joka paljon ei mua. aukea. Ai vittu, ne seuras mua. Ei, mä otin sanity pois. No seuras mua. Missä... Täh, helvettiä. Oi. Noniin, se kun runkutat vaan sitä ovea tarpeeksi, niin sä pääsit johonkin ihan käsittämättömään puslehuoneeseen. Ei vittu, noi sotilaat on perseestä. Hypitään.